Näin. Kärpät saipa kroppaa likoon. Kärpät oli 9. kerran välierässä 200-luvulla. Saipalle paikka 4 joukossa oli ensimmäinen tällä vuosituhannella. Historiaa enemmän pohkeessa painoi lähimenneisyys. Kärpät pääsi semifinaaliin kotiavauksensa viikon lepojakson jälkeen. Saipa ehti palautua JYP-sarjasta vain vajaan 2 vuorokautta. Vielä välierän avauserässä sitä ei huomannut. Sami Venäläinen iski 0-1 Saipalle ja Pet Savilahti Nakander tasasi vielä Ville Pokan tasoituksen jälkeen 2-1. Sen jälkeen Kärpät iski 4 erikoisen maalia ja vei ensimmäisen ottelun 6-2. Sen jälkeen maalitehtailu laantui. Kärpät iski 4 seuraavassa kamppailussa yhteensä enää 8 osumaa, joutui 2 ylitöihin jatkoajalle, osoitti voittotahtonsa. Laitoimme Kärpät ahtaalle. Kaikki ajattelivat, että meiltä oli bensa lopussa JYP-sarjan jälkeen, mutta ei ollut. Pienistä asioista tämä oli kiinni. Saipan käskiä Pekka Tirkkonen tiivisti. Kun Saipa ei hurjasta yrityksestään huolimatta saanut 4 kamppailussaan kiekon, kun 5 Tomi Karhusen selän taakse pohjoisen kultajuna puksutti vastustamattomasti finaaleihin. Paikka loppuottelussa varmistui, kun Kärpät käytti tässäkin ottelusarjassa ensimmäisen katkon paikkansa. Mika Pyörälä laukoi oululaiset finaaleihin sen kamppailun jatkoerässä. Kärpät saipa 4-1. Näinhän se on. Ja siellä on lisää Saipasta. Kattokees nyt. Ja onhan täällä Lukko Saipa. Siinä on Ville Koho. Mikä Koho? Kattokee Koho. Mikä näin? Jos jonkun mielestä Liigan pronssipelillä ei ole mitään merkitystä, hänen olisi pitänyt olla paikalla Lukon pukukopissa Saipa voiton jälkeen. Lukko uransa päättänyt Lauri Tukosen kyynelehtii kopissa ja hehkuttaa, että miten paljon pronssisen mitali sinikeltaisen paidassa hänelle merkitsee. Voittomaalin iskenyt Ville Vahalahti totesi, että ei hän olisi jaksanut pelata enää yhtään ottelua. Kaikki oli annettu, mitä puserosta löytyi. Lukosta on tullut taisteleva joukko, hehkutti päävalmentaja Risto Duffa. Edes Ville Kohon salaman osuma heti pelin alussa ei murentunut Lukon pelaajien luottamusta itseensä. Mitä pidemmälle peli eteni, sitä enemmän kotijoukkue otti pelin haltuun. Saipan pelaajille tappio oli kova paikka. Pienellä budjetilla operoivat lappeenrantalaiset lähtevät jokaiseen kauteen haasteena. Ja bronssiotteluun asti pääseminen oli kova saavutus, mutta se ei hirveästi lohduta. Ei tästä jäänyt mitään käteen, maalivahti Jussi Markkanen tiivisti tunteet. Lukkovalmentaja Duffa osoitti pelin silmänsä ottelun aikana. Kun joukkue näytti väsyneeltä, hän otti valttikortin esiin ja kertoi, että joukkueella oli järjestetty palkintoreissu Roomaan. Seuraavana päivänä reissuun iloisia ja miehiä pronssimitalit kaulassa. Aivan. Että sillä lailla. Jaha. Tuolla on jossain Mikko Manner. Ai se olikin tuo meidän. Jaha, enpäs sanokaan. Että tämmöset. Tämmöset kirjat oli tällä kertaa. Hei hei!